Moi! Tänään me... Okei. No niin, eli se olisi Werty 07 taas täällä ja tänään mä teen tämän videon suomeksi, koska en mä aina jaksa puhua englantia. Sori mun englantilaiset kaverit, jotka on niinku ehkä kaksi tyyppiä mun tilaa, josko mulla on niin hirveän vähän tilaajoita ja saatasko tälle videolle yksi tykkäys, se olisi tosi hyvä. No niin, ja mennään videon pariin. Joten tässä videossa me katsotaan meidän vanhoja videoita. Ne on tällaisia Minecraft-videoita ja FNAF-videoita ja animaatiovideoita ja tällaisia pelleilyvideoita ja sellaisia videoita. En ikinä tee Fortniteista, kun mä olin liian nuori, no en oikeesti. Joten tänään me siis katsotaan meidän vanhoja videoita, mutta me ei katsota niitä kokonaan, kun siinä kestäisi ihan liian kauan. Mutta silti mennään videon pariin. No niin, joten kaikki varmaan muistaa tämän pelin Geometry Dash. Se oli se peli, missä sun pitää olla sellainen joku hitsin neliöukkeli ja sun pitää hyppiä rataa niin kuin tälleen ja siinä kesti niinku vuosi tehdä yksi kenttä, niin mä heti lopetin se peli. Kukaan ei enää pelaa tätä, mutta mä muistan, kun kaikki mun golfaan. Kyllä mun tyydäs lani ja kaikki halus pelata vaan sitä. Missä mun... Joo, tossa. Noniin. Eli katsotaanpas nyt tämä video. Ja tää on niinku yksi minuutti, ei kun kaksi minuuttia ja... Se on tosi tylsä video. Ei oikeesti. Eli katsotaan nyt tää video. Okei. No, mä en muista saanko mä sitä vikaa koinia, mutta aina niin mä saan tässä kaksi vikaa koinia. Niin, että... Muuten, miksiköhän tää peli teki tosta ukkelista vaan 4? Miksi ei voinut olla vaikka joku yksi? Joo, mä vieläkin muistan miten toi kohta tehdään, mä vieläkin muistan. Vieläkin muista, miten tää kohta tehdään. Papu, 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 papu. Oh yeah! Keltokaldominaattori. Mikä on keltokaldominaattori? Paina nouteeks. No hyvä. No niin, mutta eikö kysymys kyllä kelpaa. Joo, kyllä kelpaa. Kyllä kelpaa. No niin, mennään vaan seuraavaan videon pariin. Kyllä kelpaa. No niin, ja seuraavaksi viimeinen video, mitä me katsotaan. Sen nimi on Pokemon. Tää on mun eka video. Ja tällä on niinku yksi tykkäys. Maailman paras video. No niin, katsotaan se.